No niin, sitten voitaisiin puida tätä Suomen itsenäisyyttä. Se on nimittäin ei ihan niin yksinkertainen asia kuin mitä täällä on joskus ajateltu. Sitä ei ole vielä puitu oikeastaan ollenkaan loppuun asti. Mutta ainakin minulla on jotakin kerrottavaa siitä semmoista, joka voisi vähän sekoittaa pakkaa. Eli millä tavalla me saatiin tämä itsenäisyys tänne Suomeen? Silloinhan oli tilanne ollut se, että maaliskuussa 1917 Venäjällä oli vallankumous, jossa Nikolai II syrjäytettiin. Hänet pistettiin kotiarestiin siinä vaiheessa. Hänet ja hänen perheensä tapettiin sitten vasta seuraavana kesänä. Mutta hänet syrjäytettiin siis maaliskuussa. Kenenkä suunnitelmaa tämä oli, emme tiedä, mutta katsottiin ilmeisesti, että Nikolai II oli liian pehmeä mies ollakseen ison valtion keisarina, jossa ajateltiin, että siihen aikaan kai piti olla aika kovanahkainen pärjätäkseen maailmassa muiden kovanahkaisten seurassa. Ja niin ollen sitten samana vuonna siinä heti huhtikuussa, niin Saksassa tehtiin semmoinen järjestely, että kenraali Ludendorff, joka oli päämajoitusmestari Saksan armeijassa ja oikeastaan Saksan keisarin oikea käsi, joka oikeastaan hoiti koko politiikan ja koko sodankin. Voisi sanoa, että hän oli voimakkain mies Saksassa. Hän järjesti niin, että Lenin, joka siihen aikaan asui Sveitsissä, pistettiin siellä junaan ja suuri arkullinen rahaa mukaan. Ehkä eri maiden valuuttoja. Ja salonki-vaunuun, joka sitten sineteillä suljettiin, ja siinä oli sitten junassa oli muutama vaunu lisää, jossa oli sitten vartiohenkilökunta ja palveluhenkilökunta. Ja juna ajettiin Sveitsistä Saksan läpi, Ruotsiin, Ruotsin läpi ja Tornion puolelta Suomen puolelle, josta sitten Helsingin kautta ja Pietariin. Ja Lenin saapui jo 3. päivä huhtikuuta Pietariin. Siis hänet kuljetettiin sinne saksalaisten toimesta. Ja tässä on täydytty tehdä jonkunlainen sopimus Leninin kanssa siitä, että kun hän saa vallan, tekee sitten vallankumouksen Venäjällä, että siihen näitä rahoja tarvittiin, että hän tekee sen vallankumouksen Venäjällä, ottaa siellä vallan haltuunsa. Ja kun on saanut vallan haltuunsa, niin välittömästi tekee myöskin rauhan Saksan kanssa, koska saksalaiset halusivat, että nämä saksalaiset joukot vedetään itärintamalta sinne länsirintamalle, Ranskaa, Englantia vastaan, jotta heillä olisi ollut paremmin enemmän joukkoja siellä. Ja toinen juttu, mikä tässä oli takana, oli sitten myöskin se, että Lenin antaa Suomelle itsenäisyyden. Ja se kuului tähän sopimukseen. Ja näin ollen Lenin siis tuotiin huhtikuussa Pietariin ja siinä sitten meni se kesäaika. Suomessakin oli sitten pientä jännitystä siinä eri tavalla. Vasemmisto yritti saada tänne valtalakia, että sillä oltaisiin jo sitten niin kuin irrotettu itsemme Venäjästä, mutta se ei siinä onnistunut. Porvarit pisti vielä siinä tilanteessa hanttiin. Sanovat, että kauppa häiriintyy siitä, se ehkä loppuu Venäjän kanssa kokonaan. Ja näin ollen siitä ei voitu sitten sillä tavalla toteuttaa. No sitten tämä jatkui sitten myöhemmin syksyyn ja Suomessakin niin oli sitten uudet vaalit jälleen, koska jälleen oli täällä eduskunnassa mennyt sukset ristiin kaikilla. Ja se oli sen, kun Suomessa oli jo 10 vuotta ollut sitten eduskunta, niin sen 10 vuoden aikana oli ollut 7 kertaa eduskuntavaalit. Eli se oli aina, eduskunta oli aina hajotettu ja sitten ollut uudet vaalit. Ja siitä myöskin voi sanoa, että täällä sitten työväki tuli jo siihen ajatukseen, että tuolla demokratialla ei teekään mitään.
Sillä ei saadakaan niitä etuisuuksia, ei saada 8 tunnin työaikalakia, eikä saada torpparivapauslakia aikaan. Niitä ei saatu koko aikana siinä. Ja he totesivat, että siitä ei nyt sitten tule mitään. No joka tapauksessa, mutta Saksassa tilanne eteni ja Venäjällä tilanne eteni sitten, että siinä sitten lokakuussa Lenin teki ja onnistui siinä vallankumouksessa tuolla Pietarissa, joka nyt ensin käsitti oikeastaan vain Pietarin kaupungin tai ihan sen keskustakorttelitkin. Mutta se oli jokseenkin veretön. Siinähän ei kuollut kuin muutama ihminen. Ja sitä myöhemmin on tehty filmiä siitä sitten, kun kansanjoukot sitten hyökkää sinne hallituspalatsiin. No joka tapauksessa niin se onnistui siellä silloin. Ja sitten tämä kenraali Ludendorff tulee Suomeen joulukuun alussa 1917. Hänellä on valmiiksi kirjoitettu itsenäisyysjulistus Suomelle, joka välittömästi käännettiin ruotsiksi ja suomeksi. 4. päivä joulukuuta se käännettiin. 6. päivä se luettiin julki eduskunnassa, silloisessa tynkäeduskunnassa, missä vasemmistoa kai edusti yksi mies. Ja siellä ei ollut edes virallista valokuvaajaa paikalla, vaikka hänet olisi voitu kutsua ja sellainen oli olemassa virallinen valokuvaaja. Mutta häntä ei kutsuttu sinne. Ei haluttu näyttää, että siellä taustalla häärää sitten tämä kenraali Ludendorff. Ja tämä siis Suomen itsenäisyysjulistus, se luettiin 6. päivä joulukuuta, joka on Nikolauksen päivä. Ja Nikolaus, sehän on sama kuin joulupukki. Ja oikeastaan se on Suomessa lemminkäinen. Hänhän on joulupukki täällä. Joka tapauksessa Nikolauksen päivänä, joulupukin päivänä luettiin Suomen itsenäisyysjulistus. Sen jälkeen sitten Svinhufvud oli täällä sitten niin kuin pomona. Ja hän ihmetteli sitten, hän lähetti sitten lähettiläitä Ruotsiin, Englantiin, Ranskaan, Saksaan kysymään sitten vahvistusta tälle Suomen itsenäisyydelle. Ja kaikkialta tuli sitten vastaukset, että ei käy, teidän täytyy saada lupa ensin Venäjältä. Että ei se käy noin vaan omin luvin lähteä itsenäistymään, kun vielä Venäjä on tuossa kuitenkin voimissaan vieressä, vaikka siellä onkin toinen komento. No täältä lähetettiin sitten valtuuskunta Pietariin ja heidän piti saada sitten Leniniltä tämmöinen paperi, jossa sitten Lenin vahvistaa, että Suomi saa tämän itsenäisyyden. Ja nämä olivat lentää selälleen, kun he menivät sitten Leninin juttusille, joulukuun viimeinen päivä pääsivät sinne. Menivät Leninin juttusille ja Lenin sanoi, että juu, antakaa paperi tänne, hän pistää nimen alle. Mutta siinä oli joku pieni kirjoitusvirhe, jonka takia se piti vielä niin kuin uusia sitten. Tultiin uudemman kerran. Ja minuuttia vaille 12 yöllä, siis minuuttia vaille uutta vuotta, niin silloin Lenin pistää nimensä siihen paperin alle. Ihan automaattisesti vaatimatta Suomelta mitään vastalahjaa. Ja tämähän oli hyvin erikoista. No sitten rauhanneuvotteluthan käytiin vähän myöhemmin, mutta siinä ei tullut mitään muutoksia tähän. Ja rajat sovittiin ne entiset edelleenkin, että siis Suomen raja oli siellä Rajajoella hyvin lähellä Pietaria, josta sitten Paasikivi sanoi, että se tuli aivan liian lähelle Pietaria, siitä tulee hankaluuksia. No joka tapauksessa tällä tavalla hoidettiin tämä Suomen niin sanottu itsenäisyys. Mutta tämä oli hoidettu Saksasta käsin ja korkeammalta taholta. Sen takia, että jo sitten maaliskuussa niin Suomen niin sanottu tynkähallitus tai tynkäsenaatti kokoontui Vaasassa. Ja siellä tekivät salaisen sopimuksen saksalaisten kanssa, kuka sitä edusti, oliko se Ludendorff vai kuka, jonka kanssa tekivät sopimuksen siitä, että kaikki valta Suomessa luovutetaan saksalaisille. Poliittinen, diplomaattinen, sotilaallinen, kaupallinen, kaikki valta. Ja myöskin me joudutaan ottamaan tänne saksalainen kuningas. Meillä pidettiin jonkunlainen äänestys siitä, että halutaanko me sitä, mutta sillä nyt ei ollut mitään merkitystä. Se olisi kuitenkin olisi tullut, jos asiat olisi mennyt niin kuin he suunnittelivat.
Se nyt ei kuitenkaan mennyt ihan sitten niin. Eli siinä sitten tämä Suomen sisällissota oli täällä meneillään ja tänne tuli sitten saksalaisia joukkoja, jotka nousivat maihin Hangossa ja tuossa Loviisan seutuvilla ja me tiedetään kuinka siinä sitten kävi. Nämä Suomen niin sanotut punaiset sitten tietenkin hävisivät siinä. Saksalaiset ottivat vallan täällä ja sitten jo huhtikuussa saksalaiset tämän kenraali von Goltzin tai Greivin von Goltzin johdolla niin pitivät vapausparaatin täällä Helsingissä ennen kuin Mannerheim päästettiin tänne. Ja Mannerheim päästettiin Helsinkiin sitten vasta toukokuun puolella niin, että 16. päivä toukokuuta Mannerheim piti täällä sitten vapausparaatin. Ja se on se, mitä meille kerrotaan ja näytetään joka paikassa. Meille ei kerrota yleensä tätä saksalaisten vapausparaatia täällä. Kuitenkin kävi sitten niin, että Mannerheimin annettiin tehdä tämä. Mutta viikkoa sen jälkeen saksalaiset erottivat hänet Suomen sotavoimien päällikkyydestä. Ja Mannerheim sai poistua omille teilleen. Mutta niin kuin me tiedetään, että siinä sitten, miten siinä kävi, Saksa tietysti hävisi tämän ensimmäisen maailmansodan sitten marraskuussa silloin vuonna 18. Ja silloin tietenkin nämä kaikki sopimukset tavallaan niin kuin raukesivat, mitä he olivat sitten tehneet suomalaisten kanssa. Ja he joutuivat poistumaan sitten Suomesta. Suomi jäikin yhtäkkiä aivan kuin sattuman kaupalla yksin ja itsenäiseksi. Täällä ei myöskään ollut venäläisiä joukkoja, koska Mannerheim, joka oli sitten kuitenkin vielä tsaarin armeijan upseerin ominaisuudessa antanut käskyn näille venäläisille joukoille täällä laskea aseensa ja lähteä takaisin Venäjälle. No heidän kuljetukset järjestettiin Venäjälle ja siinä ei tullut suurempaa pulmaa sen kanssa. Ja Mannerheimkin sai sitten takaisin tämän valtionhoitajan aseman sitten marraskuussa, kun kerta saksalaiset olivat täältä poissa. Ja kaikki oli täällä tietysti enemmän ja vähemmän sekaisin. Punaisia vankeja oli paljon Tammisaaressa ja Suomenlinnassa ja monessa muussakin vankipaikassa hyvinkin paljon. Ja sitä pyykkiä sitten puitiin monta vuotta siinä jälkikäteen. Mutta voi sanoa, että tämä Suomen itsenäisyys on aika merkillinen juttu. Se on ylhäältä järjestetty. Se, mikä sitten saksalaisillekin oli yllätys, oli kai sitten se, että Lenin onnistui siinä vallankumouksessa Venäjällä. Eihän voida ajatella, että yksi mies lähtee tämmöistä vallankumousta vetämään, vaikka kuinka olisi koulutettu hyvä puhuja rahaakin takana ja Saksan valtion rahat mukanaan, niin kuitenkin, että hän olisi voinut onnistua tämmöisessä vallankumouksessa. Sitten kun Saksa hävisi, niin tämä vallankumous vaan jatkui Venäjällä. Sehän kesti vielä muutamia vuosia ennen kuin koko valtavan suuri Venäjän alue oli tämän vallankumouksen piirissä. Tämä ei ollut kuulunut varmaankaan saksalaisten suunnitelmiin. He varmaan laskivat näin, että se vallankumous ei voi onnistua Venäjällä, jolloin Venäjäkin putoaa heidän syliinsä kuin kypsä hedelmä. Ja Suomen he olisivat saaneet siinä tavallaan kuin sivussa aivan ilmoitteeksi. Ja silloin tämä Gottorpin suku olisi vielä ottanut Suomen haltuunsa omaksi suuriruhtinaskunnakseen. Se oli siinä luultavasti taustalla mukana. Sillä mitä varten saksalaiset muuten olisivat olleet kiinnostuneita Suomesta, jolla ei ollut yhteistä rajaa Saksan kanssa ollenkaan. Mutta oli tavallaan ollut Gottorpien suuriruhtinaskuntana silloin niin sanotusti autonomian aikana. Eli kaikki Venäjän keisarithan olivat Suomen suuriruhtinaita ja he olivat myöskin vapaamuurarijärjestön johdossa. Ja he olivat oikeastaan gottorpilaisia kaikki. Ei heissä ollut juurikaan venäläistä verta. Mutta näin minun käsittääkseni tämä Suomen itsenäisyys on tällä tavalla tullut olemaan meille. Se on aika erikoista. Tässä riittää varmasti pohtimista. Nämä on tavallaan sisäpiirin tietoja, joita tästä Venäjän keisari perheestä on. Se on säilynyt tuolla Bockin suvulla, josta sitten
tämä Iorbok on näitä minulle kertonut. Näistä monista asioista ei ole mitään dokumenttia, koska siihen aikaan on luotettu vain ihmisten puhuttuun sanaan, että asiat ovat näin. Joten tämä jää sillä tavalla auki, mutta vaikuttaa aika todenmukaiselta.